Necromorph, vai mikä tää on? Mitä yrittikö sylkeä jotain? Eli tässä... mitä se tekee? Ei, mitä se teet? Lopeta. Eli joo, no, tässä Dead Spacessa täytyy ampua noita raajat irti, että muuten ne ei oikein, jos ammut jonkun pään irti, niin saattaa silti tulla sua päiten vaan. Oho. I want money. Tää vaan riggiä, elikkä näitä voi, näitä inventoria voi katsoa, kun painaa selectiä. No 3 000 rahaa, ja tuossa näkyy noin nodet tuossa vieressä, että niillä voi sit kehittää tota... noita aseita ja kaikkea muuta paskaa. Sitten niillä saa jotain oviakin auki. Ainakin ykkösessä, että en tiedä kai tässäkin sitten. Vittu, mitä tapahtuu? Mitä helvettiä? Hui saada. Oi, se nyt saada. Oi vittu, mikä... mitä vittua? Mene nyt vittuun siitä. Mistä ei tää liiku? Jumalauta, mitä helvettiä? Mitä vittua, mistä näitä tulee? Mikä tää asia? Ainakin onks tää javelin? Saatana menee ihan paniikki. Voiks noin kerätä uudestaan takas? Ei, miksi mä saat takas? Onks tää javelin? Haluan tietää. No onhan se javelin. Javelin Spear. Pulssirifle taisi olla tossa, täydetään ottaa. Eiku tää on line gun. Noniin, pulssirifle. Tykkäsin, oho. Yritän pelata kodinäppää meillä vielä tätä. Ui vittu! Oi, you don't have match for my Call of Duty skills. Taste my... taas rahaa, lisää rahaa, mä haluan panoksi. Mitä vittua? Mitä siinä kämppää, ghosti pelli? Hei. Mitä vittua? Mistä? Mikä toi? Oh, vittu. Jokun pää. Älä saat, vittu kun pelästy. Mikä tää nyt? Mitä tässä tapahtuu? Missä mä oon? Offline. Gravity controls, jaha. Päästään varmaan zero G. Hei. Hey, Isaac puhuu. Gravity controls are locked down. Damn. Recharge. Ne. Joo, hyvältä vaikuttaa tähän saakka. Tää ainakin yhtä lailla tuntuu pelästyttävän kuin Dead Space 1. Joka on hyvä asia, vittu. Koskaan tän tekstityksen, täytyy katsoa. AV settings, subtitles. Jäiköhän nyt päälle? No jäihän. Noniin. Dana! Mitä täällä nyt tapahtuu? Älkää sit ihmetellä, jos mä kuolen tässä mennä. Mä en yhtään tiedä, mitä mun pitää tehdä. Slowly rotate to find blue weak points and then press E. Mitä helvettiä? Mitä mun pitää tehdä? Mitä vittua? Ah. Hakkeroidaan. Come on. Monta näitä?
Ah, blue, niin toi punaisella joo, joo voi vittu. Nyt, ei sinä punainen. Siinä, sininen. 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 Noniin. I'm a hacker. No niin, sen siitä saa kokea toi hakkeria kodissa. Grab grip and rim. Rim and press. Mitä helvettiä? Ah niin. Katsotaan, pitääks mä tonne heti. Ei, me ei tapahdu mitään. Mitä mun pitää tehdä? Ah. Mitä nyt alkaa tapahtua? Nyt mun pitää mennä. Pitääks mun mennä takaisin? Kuulostaa Half-Life 2:lta, ei kun 1:ltä. Pitääks mun... Noni, nyt mun pitää mennä tuohon. Mitä vittua? Mitä mun pitää tehdä? Miksi se menee aika alaspäin? Ei kun ei mekkä. Pitääks mun tampua tuonne jotain? Onks joku käsi? Aa, siinä oli vielä yksi. Enää. Onhan se. Mitä helvettiä? Eikö noin? Missä pitussa se nyt on? Come on. Aa, no niin. Nyt mä täysin. Pistän sitä asista tohon. Ei. Mitä vittu pistän nyt? No niin. No eikä osu. No niin. Sit tuodaan nää kaikki pitää saada samaan aikaan. No niin. Now we're talking about... Sit. Nytkö... Aha. No gravity. Nyt mun pitää hypätä. Millä tää hyppää? Mitä? Click LS. No voi... Sitä siis... Mene. Nyt mun pitää mennä. Ajaa, tää voi lentää. En oikein tiennyt tämmöstä. Mikä toi? Miks sitä ei pysty ampuu? Mitä mun pitää tehdä? Oi. Into the light, go into the light! Ei, mitä vittua, mitä sieltä tuli? Ah, mun pitää varmaan toi taas pysäyttää. Tulee. Let's go. Hei, mene. Vittu mä oon sekaan. Miten vitun päin mä oon täällä oikein? Okay. Click LS. Ah, no niin. Mä pääsin aloilleen pois. Noni. Ja sit... Activate. Exiting zero gravity. No niin. Eka putselee takana aika hauska. Tää vähän... Tulee mieleen vanhana ja Resident Evil, kun niitä... Putselejaa tässä ja... Ei, toi nyt on store. Notes.
Ja yhtäkkiä purchase new items, they will be added to your inventory shop, inventory safe shop. Mikä tää? Advanced suit. Aloitetaan maksaa. Kysyks mä ostaan tätä, katotaan. Are you sure? Yes, yes, yes. Thank you, have a nice day, thanks. Eli nyt saadaan siis vähän kehittyneempi puku tilalle. Saa enemmän healthia. En mä tiedä, onko se, ei kun ei tässä mitään armoria, mutta enemmän healthia siis. Ja enemmän tavaratilaa ja... Olikohan siinä mitään muuta? Ei se kai mitään muuta, on enemmän healthia ja tavaratilaa ja... Kai sitten tota pystyy pidettämään kauemmin happea ja... Ja... Kai menee pidemmälle toi tommonen stasis juttu ja... Kaikki noi... Telekineettiset voimat. Mut joo. Nyt sillä on vähän erilaisen puku, vähän kehittyneempi. Eipä sillä muuten nyt näitä ole, vai tässä varmaan saa kaiken muuta. En mä vitti mitään pistää. Katsotaan paljon siellä inventorissa nyt on. No, nyt on aika hyvin tilaa. Eikä mulla edes tavaraa noin paljon. No niin, jatketaan. Elevaattori. Damn it. I think they're jamming our signal with a mobile device. Someone get me the frequency on that jammer. Jammer. Shit, they must have a gunship. Compound. Enemy hind on the way. Change plans? No. If they knew we were here, they would have killed us by now. We stick to the sensor. Follow your locator. You stick to the fucking plan. Kummaltakohan puolta alkaa? Tosta. Joku saatanan temppeli. Miksi tällä pitää olla sytytetty jotain paskaa? Mikä toi? Kynttilät. Ei mä oon nähnyt tän koneen, täällä tulee jotain vitun lapsia. Tää on vitun pelottava. Mä en halua pelata tätä. Sydän hakkaa, siis täällä on, ei mulla vaan täällä vitun pelaa. Ai sä kyllä, paljon tuossa on panoksia.